Kehitetäänpä ajelupeliä eteenpäin ja tuodaan radalle kerättäviä esineitä, joista saa pisteitä. Valitaan ensiksi mitä kerätään, eli hahmokirjastoon kissan päätä. Mikä vaan hahmo voi olla kerättävä asia radalla. Minä valitsen omenan. Omena on liian suuri, pienennän sen kokoon 30 muuttamalla kokoa. Numeroarvo 100 30. Näin. Sen paikalla ei ole nyt väliä. Se voi hyvin olla siellä, missä se nyt on, tai sitten tuonne mutkan yläreunaan, missä sitä voidaan sitten hetken päästä testata. Sitten ohjelmoidaan tätä uutta hahmoa, eli omenaa. Tapahtumat lohkoista keltaiselta alueelta haetaan taas tämä, kun klikataan vihreää lippua. Näin. Hahmo tulee katoamaan. Omena katoaa, kun se syödään tai sen päälle hahmo ajaa. Siksi ulkonäöstä haetaan lohkot näytä. Eli kun peli alkaa, niin kaikki syödytkin omenat tulevat näkyviin. Tämä sen takia alkuun. Otetaan tuo piilota tuosta tuohon viereen odottamaan, sitä tarvitaan kohta. No, sitten ohjelmoidaan, eli jos hahmo osuu omenaan, saa pisteen, siitä saa pisteen ja se omena katoaa. Oranssit silmukat ohjauksesta ikuisesti. Säännöt ovat koko pelin ajan voimassa. Sinne laitetaan ehtolause, jos niin. Eli jos meidän hahmo osuu omenaan, niin siitä seuraa jotakin. 6 kulmio haetaan vaaleansinisistä lohkoista, tuntoaistista. Ja nyt otetaan tämä ylin. Koskettaako hiiren osoitin? Pudotetaan se oikealle paikalle. Ja hiiren osoittimen sijaan valitaan meidän päähenkilön nimi. Minulla se on Beatle, niin siksi minä valitsen tästä Beatle. Eli jos omena osuu Beatleen, niin siitä seuraa se, että saa pisteen. Pisteitä varten pitää luoda muuttuja. Se tehdään muuttujat osiossa. Tee muuttuja. Annetaan sille muuttujalle, uudelle muuttujalle nimi pisteet ja OK. Niin nyt voimme lisätä muuttujaan arvoa. Eli lisää muuttujaan. Ja muuttujan nimi pitää olla se, mitä äsken kirjoitit, eli pisteet. Nyt omenasta saa 1 pisteen. Ja niitä kertyy pitkin peliä. Niin nyt onkin tärkeää ihan pelin alkuun laittaa 1 lohko lisää. Eli aseta muuttujani arvoon 0. Tämä nollaa pisteet, kun vielä muutetaan tämä muuttujani sana pisteet sanaksi. Näin. Eli nyt omenoista saa pisteitä. Mutta voisi olla hienoa, että siitä kuuluu jokin ääni, kun se syödään. Eli siksi menen äänilohkoihin. Ja täältä löytyy soita ääni. Ja jos sinulla on jokin muu hahmo kuin omena, niin siinä on sille hahmolle tyypillinen ääni. Laitan sen tänne sisään silmukkaan. Ja nyt haetaan sellainen rouskautusääni, jos sitä ei valmiiksi ollut. Menen äänet välilehdelle. Sen jälkeen äänikirjastoon. Tulee valtava määrä ääniä. En rupea niitä kaikkia kuuntelemaan, vaan etsin sieltä äänen, jonka nimi on bite, ja kirjoitan sen hakukenttään ja valitsen.
Palaan koodi välilehdelle. Ja nyt voin valita täältä Chompin sijaan Byte-äänen. Sen jälkeen, kun kuuluu rouskautusääni, niin hahmo katoaa, eli tämä omena katoaa ja menee piiloon, eli poistuu näkyvistä. Testataan. Peli päälle. Sinne meni ja katosi. Ja nyt siellä ei ole omenaa, mutta kun käynnistän pelin uudestaan, omena tulee näkyviin. Hyvin toimii. No nyt kannattaa kopioida lisää niitä samanlaisia hahmoja, joista saa pisteitä. Eli menen tämän pienen omenakuvakkeen päällä täällä, hiiren oikeaa klikkaan, saan valikon näkyviin ja voin monistaa. Tämän uuden omenan sisällä on valmiina jo juuri tekemämme ohjelma. Kopioidaan niitä tai monistetaan niitä monta lisää sinne. Niin sitten on mahdollisuus saada enemmän pisteitä. Kun niitä on monistanut tarpeeksi, sijoittelen ne haluamallesi paikalle. Joku voi olla vähän haastavemmassa ja toiset sitten helpommissa. Näin. Nyt jos haluaisin muuttaa yhden omenan erityisomenaksi, minä valitsen tämän viimeisen Apple 7, aktivoin sen, eli klikkaan sitä ja muutan sen väriä. Menen asusteet välilehdelle, valitsen sille eri värin, eli värivalikko. Se yrittää valita joku tuollainen kullanvärinen. Ja klikkaan tätä punaista aluetta, niin siitä sen väri muuttuu ja siellähän se nyt näkyy eri värisenä. Palaan koodi välilehdelle ja ohjelmoin nyt siis kultaista omenaa. Se on arvokkaampi kuin muut. Siitä saa 3 pistettä. Ja nythän näitä kultaisiakin omenoita voisi monistaa sinne enemmän ja sijoittaa niitä erityisen hankaliin paikkoihin tai puolittain pois radalta, että on riski ajautua ojaan niitä hakiessa. Mutta näin, nyt on pisteet luotu, ei kun pelaamaan.